Vielä ennen kahvia saamme kuulla puheenvuoron Ranskasta. Perhearvojen ja biologisen sukupuolen puolustaminen, kokemuksia Ranskasta. Tämän tulee meille esittämään rouva Ludovine de la Rochère, joka on koulutukseltaan opettaja, toiminut toisen asteen opettajana. Ja vuonna 2003 hän yhdessä muutaman muun aktivistin kanssa perusti liikkeen La Manif pour tous. I used to read French for 5 years at school. I was the only boy in the class, and I was so ashamed to pronounce French. Pardon. Okei. Ranska on vaikeata. Eli hän perusti tämän La Manif pour tous liikkeen vastustamaan Ranskassa silloin valmisteilla ollutta lakia samaa sukupuolta olevien henkilöiden liiton samastamiseksi avioliiton kanssa. Liike on laajentanut aihepiiriään ja verkostoaan ja on nyt nimeltään Le Syndicat de la Famille, eli perheverkosto. Ja rouva Rochèrella on aviomiehensä kanssa 4 lasta. And just few words in English. The next speaker comes from Paris, France. And her title is Defending Family Values and Biological Gender. And let's welcome Madame Rochère, de la Rochère. Tulkkina toimii Kirsi Toivola, ole hyvä. Toivottavasti sinun ranskasi on parempi kuin minun. Se pitää rukoilla kielillä koko ajan. Est-ce que the slides can be launched, please? Voivatko nämä diat saada nyt julkaistavaksi? Bonjour à tous, merci beaucoup de votre accueil et de votre présence aujourd'hui. Merci aux organisateurs qui m'ont invité. Kiitos teille kaikille ja hyvää päivää ja terveiset Ranskasta. Olen todella iloinen ja etuoikeutettu saadessani tulla tänne ja kiitän teitä kutsustanne. Je vais donc vous parler de la défense de la famille et des identités sexuelles, hommes ou femmes, la manière dont nous combattons en France, dont nous agissons. Haluan puhua, kuinka olemme puolustaneet perhearvoja Ranskassa ja myöskin biologista sukupuolen määrittämistä ja jaan kokemuksiani Ranskasta. Alors d'abord, un premier sujet à exposer, qu'est-ce que c'est que l'idéologie du genre? De manière très simple, je voudrais vous rappeler comment ça se déroule, comment ça se présente. Niin, käsittelen ensin tätä genre-ideologiaa, eli tämmöistä siis sosiaalisen sukupuolirakenteen ideologiaa. Alors, on l'a entendu, dans cette idéologie, on considère que l'homme et la femme ne sont que des constructions sociales et culturelles. Donc en fait, c'est artificiel. Tämä genre-ideologia tarjoaa ja markkinoi tällaista, että mies ja nainen ovat tällaisia sosiaalisia konstruktiivisia rakenteita, mutta me vastustamme tätä, koska tämä on keinotekoinen ajattelutapa. Et donc, la conséquence, c'est que être homme ou être femme, ça ne changerait rien, soi-disant. Ja tässä genre-ideologian mukaan, että olet sitten mies tai nainen, niin sillä ei periaatteessa ole mitään merkitystä, siis heidän mukaansa. Et donc, être en couple d'hommes ou en couple de femmes ou en couple homme-femme pour fonder une famille, ça ne change rien, c'est pareil. Samoin myös he ajattelevat, että perheen perustamisessa olkoon sitten mies- ja naispari tai miespari tai naispari, että sillä ei ole merkitystä. Et donc la conséquence aussi, c'est que pour l'enfant, un père et une mère, la différence père-mère n'a aucune importance. En fait, c'est faux, c'est une construction.
koska tässä puhutaan nyt tämmöisestä genre-ideologiasta, joka on sosiaalinen rakenne, niin jos ajatellaan äitiä ja isää, että lapsella olisi oikeus äitiin ja isään, he eivät ajattele näin. Donc, soi-disant, l'enfant peut avoir deux pères ou deux mères et un père et une mère, ou un père et une mère. Heidän mukaansa lapsi ei tarvitse äitiä ja isää. Une autre conséquence, c'est que chacun doit définir lui-même, par son ressenti, il doit définir son identité de genre. Puisque le sexe n'existe pas, il doit se définir, dire son identité de genre. Ja tämä ajattelutapa johtaa siihen, että jokaisen on itse määriteltävä itse oma sukupuolensa ja tämmöinen identiteettinsä. Voit itse valita ja päättää, mikä olet. Et également, autre conséquence, on peut donc changer de sexe. Ja tämän seurauksena tietenkin voit valita, minkä sukupuolen haluat ja voit vaihtaa sukupuolta haluamasi mukaan. Et donc c'est cela qui entraîne le mariage de personnes de même sexe. Tietysti he myöskin edistävät samaa sukupuolta olevien avioliittoa. Et cela entraîne aussi la procréation médicalement assistée pour les couples de femmes. Ja tietenkin he myös edistävät sitä, että on lääketieteellisesti avustettu lisääntyminen naispareille ja myös miespareille. Et puis cela entraîne aussi la gestation pour autrui pour les couples d'hommes, pour obtenir aussi des enfants. Niin, ja myöskin tätä sijaissynnytystä niin, että miesparit voivat saada sijaissynnytyksen kautta, myös tietysti mies- ja naisparit voivat saada sijaissynnyttäjän kautta lapsen. Et donc, on crée une filiation, on invente une filiation fictive sur l'acte de naissance. Aujourd'hui, dans les pays occidentaux, on peut écrire que l'enfant qui vient de naître a deux pères ou deux mères. Ja siksi tässä tulee tämmöinen keksitty sukulaisuussuhde niin, että sä voit itse keksiä, lapsella voi olla esimerkiksi 2 äitiä tai 2 isää, ja nämä ovat kehitteellisiä, keinotekoisia sukulaissuhteita, joita itse kehitetään. Et puis une autre suite, c'est que pour respecter l'enfant, il ne faut pas lui assigner un sexe à la naissance, assigner comme si on imposait un sexe. Au contraire, il faut inciter l'enfant à se définir lui-même. Niin, ja lapsille korostetaan sitä, että heidän tulee itse määritellä oma seksuaali-identiteettinsä, oma sukupuolensa. Heidän tulee itse tehdä tämä valinta, jotta he säilyttävät itsenäisyytensä ja autonomiansa. Et donc tout cela, c'est le fondement idéologique des problématiques dont nous avons parlé déjà avec Monsieur Regnerus. Niin, ja herra Regnerus juuri puhui tästä, että tästä tulee sellainen sukupuolten sekaannus, koska lapsia kannustetaan vapauden nimessä etsimään yli rajojen omaa sukupuoltaan, joka on yli biologisen sukupuolen. Alors je vais faire un focus particulier sur la gestation pour autrui, la pratique des mères porteuses. Ja nyt haluan tänään keskittyä erityisesti tähän GBAhan, joka on sijaissynnytys ja kuinka sitä käytetään tässä markkinassa. Donc la gestation pour autrui, c'est un contrat qui est passé un contrat pour la conception, la gestation et l'abandon d'un enfant. Niin, tämä sijaissynnytyssopimus, se liittyy siihen, että se liittyy hedelmöittymiseen, raskauteen, synnytykseen, synnytysprosessiin, ja se tehdään näiden sponsoreiden ja sijaissynnyttäjän naisen välillä. Et c'est un contrat qui est passé entre un ou des commanditaires, ça peut être un homme célibataire, ça peut être un couple d'hommes, ça peut être aussi un couple homme-femme. Et ce contrat est passé avec une femme qui va porter l'enfant. Ja tässä siis vuokrataan nainen tai tehdään sopimus naisen kanssa, joka sitten synnyttää tälle. Se voi olla miespari, se voi olla naispari, se voi olla mies- ja naispari, se voi olla yksinhuoltaja, jolle sijaissynnyttäjä synnyttää lapsen. Alors il faut savoir que dans la gestation pour autrui, il y a souvent deux mères, pourrait-on dire, une femme qui va fournir ses ovocytes et une autre femme qui va porter l'enfant. Les agences font comme ça pour éviter que la mère porteuse ne dise « c'est mon enfant, finalement je veux le garder ». C'est cynique.
Ja tämä on aika kyyninen maailma, koska tässä voi olla lapsella jopa 6 vanhempaa, koska joku voi luovuttaa nämä, tietysti tämän munasolun ja siittiöt, ja sitten on tämä kantava äiti, ja sitten ovat nämä, jotka ovat tehneet tämän sopimuksen, jotka saavat tämän lapsen, joka riistetään siis tältä biologisesti synnyttäneeltä äidiltä. Alors très concrètement, l'expérience montre que les mères porteuses, ce sont toujours des femmes vulnérables, parce qu'elles sont pauvres, parce qu'elles ne sont pas éduquées, parce qu'elles sont en difficulté. C'est toujours des femmes vulnérables. Aina tähän muuten keskittyy tähän markkinoihin se, että on hyvin haavoittuvaisessa asemassa olevia naisia, jotka otetaan mukaan tähän sijaissynnytyssopimukseen taloudellisista syistä. He ovat hyvin haavoittuvia, vaikeassa taloudellisessa asemassa. Ces mères porteuses prennent des risques très importants pour leur santé. Pourquoi? Parce que, comme ce n'est pas génétiquement leur enfant, eh bien, elles prennent des hormones en quantité massive qui sont injectées tous les jours et pour ne pas perdre l'enfant. Et cela fait des grossesses à très haut risque pour la santé de la mère et bien sûr aussi de l'enfant. Ja tähän liittyy myöskin lääketieteellinen riski, koska tämä nainen, jonka kohtu vuokrataan tähän raskauden kantamiseen ja synnyttämiseen, synnytysprosessiin, niin hän saa myöskin hormoneja, koska se ei ole sitten hänen lapsensa, vaan siinä voidaan käyttää myöskin näitä lääketieteellisiä apukeinoja, että se hedelmöitetään ulkopuolelta. Donc ce ne sont pas des grossesses comme les autres, ce sont des grossesses particulières. Et l'étude qui est sur l'écran, la photo du titre, c'est l'une des études américaines qui a montré ce danger. Niin, tässä näkyy tämä lehtiartikkeli, joka on tämän gynekologian ja sijaissynnytysten, ja tämä on sairaalataloutta käsittelevä lehtiartikkeli tähän asiaan liittyen. Dans la gestation pour autrui, les femmes se voient interdites d'avoir des relations amoureuses avec leur mari, avec leur époux. Elles ne doivent pas trop sortir, elles ne doivent pas faire de sport, elles ne doivent pas manger certaines choses. Il n'y a plus de secret médical. Ce sont des contrats qui sont tout à fait scandaleux et à la vérité de nature tout à fait illégale. Un contrat de travail, par exemple, ne pourrait jamais imposer tout cela. Niin, tähän sopimukseen ja sopimusehtoihin liittyy orjuuttavia piirteitä niitä naisia koskien, jotka ovat mukana tässä sijaissynnyttäjinä, koska he eivät saa tietenkään tietynlaista urheilua tehdä. Siinä on tarkat rajoitteet, miten he saavat toimia, mitä he saavat syödä. Siinä on niin heidän kehonsa ja heidän koko elämänsä, niin se saa orjuuttavia piirteitä, myöskin jos heillä on oma avioliitto. Dans la gestation pour autrui, les femmes, les mères porteuses, sont des femmes qu'on loue. Et on loue pas seulement leur utérus, on loue tout leur être, corps et psychisme. C'est une location de femme. Ja tämän naisen koko tämä elämä tulee hyvinkin haavoittuvaksi ja se saa orjuuttavia piirteitä. Et bien sûr, ces femmes sont considérées comme des incubatrices pour produire des enfants pour les autres. Ja tästä naisesta siis tehdään tämmöinen niin kuin kohtuhautomo. Hän on siis kohtuhautomo ja tämä on hyväksikäyttöä. Alors la gestation pour autrui aussi, c'est une chosification de l'enfant. Ja tässä on nyt väitetty, että tämä GBA, eli tämä sijaissynnytys, olisi muka lapsiystävällinen ja lapsia suosiva tapa. J'ai parlé du contrat entre la mère porteuse et le commanditaire. L'objet du contrat, c'est l'enfant. Donc l'enfant devient l'objet d'un contrat, comme si un enfant pouvait être donné ou vendu, alors qu'il est un être humain, évidemment. Todellisuudessa lapsethan ovat tässä sopimuskohteita. He ovat aivan kuin mittatilaustyötä, johon sisältyy jopa tämmöinen suunniteltu rodunjalostus. Il faut savoir que dans la gestation pour autrui, l'enfant, c'est comme une fabrication sur mesure, comme une voiture. Alors, les commanditaires veulent un garçon ou une fille, ils veulent qu'il soit blond ou brun, qu'il ait des yeux blonds ou bruns. Ils vont étudier les études, la psychologie, la santé de la mère porteuse et
du donneur de sperme, s'il y a aussi un donneur de sperme. Donc c'est vraiment l'enfant sur mesure. Tämä on sellaista toimintaa, että aivan kun sä menisit autokauppaan ja okei, minkälaisen automerkin sä haluat, valkoinen vai musta vai punainen vai urheiluauto vai tämmönen raskaampi auto. Eli se lapsi tehdään mittatilaustyönä ja tätä naista käytetään siinä hyväksi ja tähän liittyy todella tätä rodunjalostusta. Se on aivan kuin tämmöinen kaupallinen prosessi. Et bien sûr, ces enfants sont victimes d'eugénisme. Les agences de GPA, elles proposent, dans le contrat, elles proposent un screening génétique de l'enfant. Et nous savons, par expérience, nous suivons beaucoup de GPA, et malheureusement nous voyons que quand l'enfant n'est pas comme il faut, il est systématiquement éliminé. Ja olemme tutkineet paljon tätä GPAn prosessia ja kuinka tähän liittyy siis aivan geenimanipulaatiota ja tätä eugeniikkaa, eli rodunjalostusta. Ces enfants, comme la mère porteuse va abandonner l'enfant, on recommande à la mère porteuse de ne pas s'attacher à l'enfant. Donc elle ne le caresse pas, elle ne lui parle pas, elle ne lui fait pas écouter la voix de son conjoint ou des enfants. C'est un enfant c'est comme un déni de grossesse, c'est un enfant qui est exclu. Ja tämä on myöskin julmaa tälle kantavalle sijaissopimusnaiselle, joka kantaa tämän lapsen, koska tämä lapsi riistetään välittömästi synnytyksen jälkeen ja hän ei saa kiintyä siihen lapseen ja häntä käytetään siis tässä kaupallisessa prosessissa. Tämä on myöskin lapselle, joka kiintyy äitinsä, joka on siellä kohdussa, siis on siellä äitinsä kohdussa, niin kyllähän lapsi tunnistaa sen äitinsä, mutta hänet riistetään äitinsä luota. Or, on connaît l'importance des relations avant la naissance entre la mère et l'enfant. Donc ça aussi c'est très grave pour l'enfant et pour sa construction future. Ja tällainen lapsen riistäminen heti synnytyksen jälkeen, heti kun hän on päässyt äitinsä kohdusta, niin sillä voi olla vakavia seurauksia tämän lapsen henkiselle kehitykselle. Et l'enfant, bien sûr, il est à l'instant de la naissance, il est arraché à sa mère et souvent arraché à son pays de naissance. Tähän liittyy myös se, että paitsi lapsi riistetään omalta äidiltään, mutta hänet voidaan riistää, koska on näitä tuottajamaita, niin siitä omasta maastaan. Hänet viedään ihan toiseen maanosaan. Et ces enfants peuvent avoir jusqu'à 6 parents. Ja lapsella voi siis tässä keinotekoisessa hedelmöitys- ja kantamis- ja synnytysprosessissa olla ja lääketieteellinen avustus jopa 6 vanhempaa. Alors il y a la mère, la femme donneuse d'ovocytes, il y a la mère porteuse, il y a le conjoint de la mère porteuse avec la présomption de paternité. En principe, il est le père de l'enfant. Niin, eli tässä on tietysti tämä nainen, joka antaa munasolun, sitten se kantava äiti ja sitten on myöskin mies, joka antaa tämän siittiösolut. Et puis il peut y avoir un homme qui aussi donne son sperme, un donneur de gamètes. Et puis il y a le couple, les 2 personnes qui ont commandé l'enfant. Ça fait 6 parents. Niin, ja sitten on tämä hoitava ihminen siinä välissä ja sitten vielä tämä siittiönantaja ja sitten on vielä mahdollisesti 2 isää, jotka haluavat tämän lapsen. Et donc, cet enfant ne peut plus savoir d'où il vient et qui sont, comme tout le monde, son père et sa mère. Personne ne peut plus le dire. Ja nyt lapsi kokee sekaannusta, koska hän ei loppujen lopuksi tiedä, kuka on hänen oikea isänsä ja kuka on äitinsä ja mikä on hänen identiteettinsä. Un autre aspect de la gestation pour autrui, c'est que c'est un trafic international d'êtres humains. Ja tämä GBA eli sijaissynnytys, se on aivan tämmöinen kansainvälinen, aivan kuin ihmisten ihmiskauppa, markkina. Cette carte montre les pays où on fabrique des enfants par GPA, les pays avec des personnes qui commandent des enfants par GPA, et puis il y a des pays où il y a des personnes qui font fabriquer des enfants par GPA, qui produisent des enfants par GPA, et puis où il y a aussi des clients pour la GPA.
Ja tähän GPAhan liittyy siis on maita, jotka ovat nimenomaan näitä lasten tuottajamaita, sitten on maita, jotka ovat ennen muuta vauraita, siis lasten kuluttajamaita, sitten on maita, jotka sekä tuottavat että kuluttavat, tai siis ottavat näitä lapsia vastaan, eli tässä on valtava miljardibisnes. Et la gestation pour autrui a un autre risque, une autre conséquence très grave, c'est que vous le savez, malheureusement dans le monde, il y a des réseaux de pédopornographie, des réseaux pédophiles. À une époque, ils détournaient l'adoption pour obtenir des enfants, et maintenant, c'est facile de commander un enfant par GPA. Il n'y a pas de contrôle des commanditaires. Tämä GPA on tunnetusti siepattu ihmiskauppiaiden toimista ja näiden ihmiskauppiaiden on erittäin helppo päästä tähän väliin ja kaapata näitä lapsia tai sijoittaa tai määrätä heitä omiin pornografia-aktiviteetteihin tai pedofilia näihin lonkeroihinsa. J'ai rencontré une femme qui aujourd'hui a 45 ans, qui a été conçue avec une gestation pour autrui, mais à l'époque on n'employait pas ce terme. Elle a été commandée à une femme prostituée qui a pris un client, ensuite, là on a détourné l'adoption, on a manipulé l'adoption. Elle a été adoptée par un couple qui mettait cette femme à disposition de pédophiles. Ja tunnen itse 45-vuotiaan naisen, joka toimi siis tällaisessa prostituutiossa, ja hän oli osana tätä ihmiskaupparinkiä. Häntä käytettiin siinä hyväksi ja myöskin hän oli tässä sijaissynnyttäjänä, mutta tähän liittyy myöskin näitä lasten pedofiliaa. Et elle est venue me dire, attention, parce qu'elle a beaucoup enquêté et travaillé, et elle est venue me dire que maintenant, la GPA est utilisée pour avoir des enfants pour ces réseaux. C'est très facile. C'est très facile, c'est terrible. Hän antoi järkyttävän todistuksen minulle siitä, että ihmiskauppiaat todella käyttävät näitä sijaissynnytyslapsia omassa pedofiliaringissään. Se on erittäin helppoa ja käytännöllistä heille. Alors une autre question. En France, par exemple, et dans d'autres pays, on dit « Ah, mais la GPA, elle pourrait être éthique, à certaines conditions. » Ja Ranskassa meillä on herännyt paljon keskustelua ja kysymyksiä, voiko tämä GPA, tämä sijaissynnytys, olla eettistä? Mais c'est pas vrai, puisque la GPA, c'est une chosification de l'humain, c'est un trafic d'êtres humains, c'est comme un esclavage, c'est la définition de l'esclavage. Näemme, että siihen liittyy todella näitä orjuuteen ja orjuuttamiseen liittyviä piirteitä, myöskin ihmiskauppaa, ihmisen keholla käytävää kauppaa, ja häneen kohdistetaan tällaisia orjuuteen liittyviä omistusoikeuksia. La définition juridique de l'esclavage dans la Convention internationale sur l'esclavage, c'est que l'esclavage est l'état ou condition d'un individu sur lequel s'exercent les attributs du droit de propriété ou certains d'entre eux. Eli orjuus on sitä olosuhde tai tila, johon ihmiseen kohdistetaan joitakin omistusoikeudellisia vaateita, ja se voi olla kokonaan orjuuttamista tai sitten sitä, että joku osa hänen elämästään on tämän toisten omistusoikeuden alla. Tämä on orjuuteen liittyvä määritelmä 1926. Et donc, évidemment, la GPA ne peut pas être éthique, quelles que soient les conditions. Et la GPA, c'est comme l'esclavage, on ne peut pas l'encadrer, on doit l'interdire. Ja me näemme tästä orjuuden määritelmästä selvästi, että tämä sijaissynnytys ei voi olla eettistä eikä hyväksyttävää millään tavoin, koska siihen liittyy siis todella näitä orjuuttavia piirteitä. Alors attention, il y a des pays, et puis l'Union européenne aussi, et la conférence de La Haye, qui disent on ne veut pas légaliser la GPA, mais il faut retranscrire les actes de naissance des enfants dans le pays de leur commanditaire. Ja nyt tähän on liittynyt semmoinen ovela ihmiskauppiaiden juoni, että okei, me voidaan kyllä tämä GPA, tämä sijaissynnytys laillistaa, mutta me kirjoitetaan uudelleen nämä syntymätodistukset siihen maahan, mihin heidät siirretään.
Et donc c'est extrêmement hypocrite, parce qu'en fait, ça facilite le trafic de la GPA. C'est une manière d'accepter, de valider la GPA. Et donc, il ne faut pas accepter cette retranscription des actes de naissance. Niin, siis nämä ihmiskauppiaat pystyvät hyvin käyttämään tätä, jos syntymätodistukset kirjoitetaan uudelleen vaikka, niin he pystyvät käyttämään tätä järjestelmää hyväkseen myöskin omassa ihmiskauppa- ja tässä pedofiliaringissä. Et je précise que, bien sûr, ces enfants ont un acte de naissance et ils peuvent vivre tout à fait normalement. En vérité, il n'y a pas de difficulté pour eux, même si on les emmène dans un autre pays. Niin, tähän ei ole tarvetta, koska on laillisesti tunnustetut syntymätodistukset kaikkialla maailmassa, mutta tämä uudelleen transkriptio, niin se on näiden ihmiskauppioiden taktinen siirto. C'est un point important parce que l'Union européenne est en train de débattre. Il va y avoir un vote au mois d'octobre sur cette question de la filiation et donc des actes de naissance des enfants nés de GPA. Ja Euroopan unionissakin tämä on nostettu esille tämmöisenä vanhemmustodistukseen liittyvänä, että tämä on käsitelty Lahain konferenssissa sukulaisuus- ja perheeseen ja korvikeäitiyteen liittyvä prosessi. Et peut-être que Aviolito vous proposera d'agir contre ce projet européen. Ja me tietysti vastustamme tämän hankkeen edistämistä ja toimimme voimakkaasti sen estämiseksi. Alors, un autre focus, cette fois-ci, sur le changement de sexe. Toinen pääalue, mitä haluan nostaa esille, on sukupuolen vaihto. Alors, il y a des enfants, des adolescents, des jeunes, des adultes qui changent de sexe. Et quel est le processus? Tämä sukupuolen vaihto, niin se on tietynlainen prosessi, johon liittyy tiettyjä vaiheita, kuten nimen vaihtaminen ja niin edelleen. Alors, bien sûr, quand je dis changer de sexe, on ne change jamais véritablement de sexe, mais c'est une apparence. Todellisuudessahan me emme voi biologista sukupuolta vaihtaa, mutta voimme vaihtaa etunimeä, tyyliä ja niin edelleen. Alors d'abord, il change d'apparence sociale, d'apparence vestimentaire, et puis de prénom et de pronom. Niin, eli kun Ranskassa on mies sanotaan il ja nainen el, niin vaihdetaan toisinpäin, siis hän. Meillä Suomessa se on sama pronomini, mutta vaihdetaan tämä sukupuoleen liittyvä pronomini, tietysti oma etunimi ja koko sun pukeutumistyyli ja kaikki. Et puis, quand ils sont juste avant l'adolescence, certains prennent des bloqueurs de puberté. On arrête la puberté pour qu'ils puissent réfléchir. Ja tässä prosessissa käytetään näitä hormonaalisia estolääkkeitä ja vaikka näiden lääkkeiden käyttö sitten myöhemmin lopetettaisiin, niin se murrosikä ei enää tapahdu. Eli se on peruuttamattomat muutokset. Il faut savoir que c'est dangereux parce que la puberté, on ne peut pas l'arrêter. L'être humain n'est pas un DVD. Et quand on prend des bloqueurs de puberté un peu longtemps, après il n'y aura plus de puberté et ce sont des jeunes qui ne seront pas développés et qui n'auront pas d'organes sexuels et de fonctions sexuelles développées. Niin, ja ajatelkaa lasta, joka on tässä seksuaalisesti kehittyvässä vaiheessa ja puberteetissa, kun hänen koko biologinen elimistönsä kehittyy, niin se runnellaan se näillä siis estolääkkeillä ja se ei koskaan enää palaudu. Et puis ensuite, ces personnes prennent des hormones de transition. Par exemple, les garçons, les filles, les jeunes filles vont prendre de la testostérone. Et elles vont avoir petit à petit une voix un peu plus grave, elles vont avoir de la barbe, elles vont évoluer un petit peu de manière plus masculine. Niin, jos ajatellaan vaikka tyttöä, joka vaihtaa sukupuoltaan mieheksi, haluaa vaihtaa, niin laitetaan paljon tätä näitä hormoneja, sitten voi vähitellen tulla parran kasvua ja tulla miehekkäitä piirteitä, mutta tietenkään hän ei koskaan voi olla täysin mies. Mais souvent, elles ne savent pas que les effets des hormones de transition sont irréversibles. C'est pour toujours. Une jeune fille qui a pris des hormones, elle aura une voix d'homme toute sa vie, même si elle arrête le traitement. Nämä siirtymähormonihoidot, niiden vaikutukset ovat peruuttamattomia, eli tyttö, joka haluaa hetken tai on kehitysvaiheessa haluaa olla mies, mutta tekeekin
katuu sitä, hän ei koskaan palaa siihen naiseuteen. Et puis bien sûr, ils vont, pour certains, subir de la chirurgie de réassignation sexuelle. Donc c'est l'ablation, la mutilation des organes sexuels. Ja sitten tähän liittyy tietenkin tämmöinen myöskin leikkaushoidot, jotka ovat käytännössä genitaalien ja koko mitä tarvitaan, niin silpomista. Ne on silpomista. Et bien sûr, c'est définitif. Après, il n'y aura plus jamais de sexualité qui fonctionne et il n'y aura pas de fécondité. Ils seront infertiles pour toujours. Niin nämä sukupuolen korjausleikkaukset ovat käytännössä sukupuolielinten silpomista ja sitten nämä, kun ne on kerran muutettu kirurgisin toimenpitein, niitä ei voi enää palauttaa samanlaisiksi tietenkään. Ce processus est extrêmement grave. Ce sont des mutilations. C'est inacceptable que nous laissions, que des adultes incitent à changer de sexe, que des activistes incitent les jeunes à cela. Nämä ovat vaarallisia ja ne ovat elinikäisiä hoitoja, joihin näihin lääkefirmoihin jää tämä henkilö kiinni ja todellisuudessaan ihmisen biologista sukupuolta ei voi vaihtaa ja tämä on hyvin vaarallinen prosessi, tämä yritys. Et juridiquement, ces personnes peuvent donc changer de sexe à l'état civil et donc ils ont en apparence complètement changé d'identité. Ja ihmiset tietenkin koittavat, että he voivat kokonaan vaihtaa identiteettinsä, mutta käytännössä se ei tietysti luonnistu. Mais il faut savoir que les 70 000 milliards de cellules de notre corps sont sexuées. Notre psychologie est sexuée. Donc ces personnes, elles vont prendre des hormones tous les jours de leur vie, bien sûr avec des risques pour la santé. Koska tämä biologia myöskin DNA-tasolla, niin eihän me voida muuttaa sitä. Tähän liittyy myöskin meidän henkinen ja psyykkinen kapasiteettimme ja kaikki, joka joutuu sitten näiden hoitojen avulla hämmennykseen. Je vais vous montrer une petite jeune fille qui avait un corps sain, qui n'était pas en danger vital, qui n'avait pas de cancer ou de maladie, et elle a subi l'ablation des seins. Dans certains pays, des mineurs peuvent subir cette opération. Tässä kuvassa nähdään tämmöinen kaksinkertainen rintojen poisto, mikä on tehty nuorelle tytölle. Ja tässä siis runnellaan paitsi tämä tyttö, mutta myöskin hänen perheensä. Alors les suites du changement de sexe, c'est aussi que en France, il y a par exemple un père qui a eu un enfant avec sa femme, et puis il est devenu femme, et donc sur l'acte de naissance de l'enfant, on a dit qu'il avait une mère, et finalement donc il a deux mères. Ranskassa sen jälkeen kun tästä sukupuolenvaihdosta ja myöskin kahta samaa sukupuolta olevien vanhemmuudesta on tehty tämmöinen siviilirekisteriasiamerkintä, niin on tullut erikoisia sekaannuksia tai tämmöisiä muutoksia, että isästä on yhtäkkiä tullutkin äiti, joten lapsella onkin kaksi äitiä. Nous avons vu aussi un couple où l'homme a été déclaré comme la mère de l'enfant et la femme a été déclarée comme le père de l'enfant. Sitten on tapahtunut roolien vaihto, että äidistä on yhtäkkiä tullut isä ja tämä isä on päättänyt vaihtaa sukupuolensa äidiksi, joten lapsilla on yhtäkkiä se äiti onkin nyt isä ja entinen isä onkin nyt äiti. Puisque si on peut changer de sexe, la suite, c'est que on n'est plus père ou mère, ou on prétend qu'on n'est plus père ou mère, et on change tout pour l'enfant. Niin, ja nyt tällä lapsella ei yhtäkkiä olekaan näitä kiinnikekohtia äiti ja isä ja kuka on mitäkin, ja tämä tietysti vaikuttaa lapsen identiteettiin. Alors comment lutter, comment agir, comment nous faisons en France? Kuinka me sitten taistelemme tätä kehitystä vastaan Ranskassa? Alors d'abord, évidemment, il faut informer. Nous sommes là ici, cette conférence a été organisée par Abdelito pour vous informer et pour que vous informiez d'autres personnes.
Ja tärkeintä on tietenkin tiedottaminen. Joudumme häviöön, jos meillä ei ole tietoa, eli me tiedotamme täällä ja te tiedotatte eteenpäin. Meidän tärkein tehtävämme on tiedottaa totuudesta. Et puis, il faut même se former régulièrement. Il faut suivre l'actualité, il faut lire les études de Marc Regnerus. C'est très important. Myöskin hyvin tärkeää on koulutus ja erilaiset todistukset, että ihmiset antavat todistuksensa. Vous trouverez aussi sur Internet, et vous pouvez lui faire connaître, des témoignages impressionnants de personnes qui ont voulu, par exemple, détransitionner, ou des témoignages de mères porteuses, ou d'enfants nés de mères porteuses. On trouve beaucoup de témoignages. Ja me olemme kartoittaneet paljon näitä todistuksia, joilla on erittäin voimakas vaikutus, ihmisten henkilökohtainen todistus, miten he ovat käyneet läpi tätä sukupuolenvaihtoprosessia tai esimerkiksi tämä sijaissynnytysasia, niin nämä todistuksilla on voimakas vaikutus koulutuksen lisäksi. Les médias ne veulent pas parler de ces drames et de toutes ces personnes qui regrettent. Alors c'est à nous de faire savoir et de transmettre ces informations. Mediahan ei halua tuoda esille näitä ihmisiä, jotka ovat tehneet tämän sukupuolenvaihdon ja sitten ovat jälkikäteen katuneet, joten meidän tehtävämme on tuoda julki tätä totuutta. Et puis en France, nous faisons des campagnes d'affiches, de tractage pour informer. Me käytämme Ranskassa Changer de sexe. Que des activistes incitent les jeunes à cela. Nämä ovat vaarallisia ja ne ovat elinikäisiä hoitoja, joihin näihin lääkefirmoihin tämä jää tämä henkilö kiinni ja todellisuudessaan ihmisen biologista sukupuolta ei voi vaihtaa ja tämä on hyvin vaarallinen prosessi, tämä yritys. Et juridiquement, ces personnes peuvent donc changer de sexe à l'état civil et donc ils ont en apparence complètement changé d'identité. Ja ihmiset tietenkin koittavat, että he voivat kokonaan vaihtaa identiteettinsä, mutta käytännössä se ei tietysti luonnistu. Mais il faut savoir que les 70 000 milliards de cellules de notre corps sont sexuées. Notre psychologie est sexuée. Donc ces personnes, elles vont prendre des hormones tous les jours de leur vie, bien sûr avec des risques pour la santé. Koska tämä biologia myöskin DNA-tasolla, niin eihän me voida muuttaa sitä. Tähän liittyy myöskin meidän henkinen ja psyykkinen kapasiteettimme ja kaikki, joka joutuu sitten näiden hoitojen avulla hämmennykseen. Je vais vous montrer une petite jeune fille qui avait un corps sain, qui n'était pas en danger vital, qui n'avait pas de cancer ou de maladie, et elle a subi l'ablation des seins. Dans certains pays, des mineurs peuvent subir cette opération. Tässä kuvassa nähdään tämmöinen kaksinkertainen rintojen poisto, mikä on tehty nuorelle tytölle. Ja tässä siis runnellaan paitsi tämä tyttö, mutta myöskin hänen perheensä. Alors les suites du changement de sexe, c'est aussi que en France, il y a par exemple un père qui a eu un enfant avec sa femme, et puis il est devenu femme, et donc sur l'acte de naissance de l'enfant, on a dit qu'il avait une mère, et finalement donc il a deux mères. Ranskassa sen jälkeen kun tästä sukupuolenvaihdosta ja myöskin kahta samaa sukupuolta olevien vanhemmuudesta on tehty tämmöinen siviilirekisteriasiamerkintä, niin on tullut erikoisia sekaannuksia tai tämmöisiä muutoksia, että isästä on yhtäkkiä tullutkin äiti, joten lapsella onkin kaksi äitiä. Nous avons vu aussi un couple où l'homme a été déclaré comme la mère de l'enfant et la femme a été déclarée comme le père de l'enfant. Sitten on tapahtunut roolien vaihto, että äidistä on yhtäkkiä tullut isä ja tämä isä on päättänyt vaihtaa sukupuolensa äidiksi, joten lapsilla on yhtäkkiä se äiti onkin nyt isä ja entinen isä onkin nyt äiti. Puisque si on peut changer de sexe, la suite, c'est que on n'est plus père ou mère, ou on prétend qu'on n'est plus père ou mère, et on change tout pour l'enfant. Niin, ja nyt tällä lapsella ei yhtäkkiä olekaan näitä kiinnikekohtia äitiä, isä ja kuka on mitäkin, ja tämä tietysti vaikuttaa lapsen identiteettiin. Alors comment lutter
comment agir, comment nous faisons en France. Kuinka me sitten taistelemme tätä kehitystä vastaan Ranskassa? Alors d'abord, évidemment, il faut informer. Nous sommes là ici. Cette conférence a été organisée par Adelito pour vous informer et pour que vous informiez d'autres personnes. Ja tärkeintä on tietenkin tiedottaminen. Joudumme häviöön, jos meillä ei ole tietoa, eli me tiedotamme täällä ja te tiedotatte eteenpäin. Meidän tärkein tehtävämme on tiedottaa totuudesta. Et puis, il faut même se former régulièrement. Il faut suivre l'actualité, il faut lire les études de Marc Regnerus. C'est très important. Myöskin hyvin tärkeää on koulutus ja erilaiset todistukset, että ihmiset antavat todistuksensa. Vous trouverez aussi sur Internet, et vous pouvez lui faire connaître, des témoignages impressionnants de personnes qui ont voulu, par exemple, détransitionner, ou des témoignages de mères porteuses, ou d'enfants nés de mères porteuses. On trouve beaucoup de témoignages. Ja me olemme kartoittaneet paljon näitä todistuksia, joilla on erittäin voimakas vaikutus, ihmisten henkilökohtainen todistus, miten he ovat käyneet läpi tätä sukupuolenvaihtoprosessia tai esimerkiksi tämä sijaissynnytysasia, niin nämä todistuksilla on voimakas vaikutus koulutuksen lisäksi. Les médias ne veulent pas parler de ces drames et de toutes ces personnes qui regrettent. Alors c'est à nous de faire savoir et de transmettre ces informations. Mediahan ei halua tuoda esille näitä ihmisiä, jotka ovat tehneet tämän sukupuolenvaihdon ja sitten ovat jälkikäteen katuneet, joten meidän tehtävämme on tuoda julki tätä totuutta. Et puis en France, nous faisons des campagnes d'affiches, de tractage pour informer. Me käytämme Ranskassa myös paljon julistamista, lehtimainontaa, traktaattien jakoa. Olemme hyvin aktiivisia tässä kansalaisaktiivisuudessa. Et puis, tous les projets de loi ou les lois, toutes les mesures politiques, nous faisons un décryptage juridique très pointu, très précis. C'est même assez technique souvent. Ja itse käytän myös paljon tätä juridista tutkimista hyvin tarkasti. Katson, mikä on juridisesti, filosofisesti ja eettisesti oikein. Ça nous permet d'alerter les politiques qui ont plein de sujets, donc ils ne savent pas. Mais là, on peut alerter les politiques sur les conséquences. Me emme tarkoita mitään tämmöistä pientä politiikkaa, että näplätään jotain pieniä asioita, vaan semmoista laajaa eettistä näkökulmaa niin, että voimme tuoda totuutta julki. Et puis, bien sûr, nous agissons devant la justice pour défendre des victimes, des personnes qui sont victimes de pression, par exemple, pour être mère porteuse, ou des parents dont l'enfant est poussé à transitionner. Autamme myös naisia, jotka ovat olleet tämän sijaissynnytyssopimuksen uhria, jotka ovat kantaneet näitä lapsia, niin autamme heitä myöskin oikeusprosesseissa. Et donc, autant que possible, nous intervenons aussi dans les médias et nous rencontrons donc aussi beaucoup de politiques à tous les niveaux. Me toimimme myös mediassa ja vaikutamme poliittisesti tai toimimme niin, että voimme vaikuttaa myös sillä tasolla. Alors là, vous voyez juste un exemple. Devant la Tour Eiffel, nous avions organisé pour la Journée de la Femme une grande action contre la gestation pour autrui. Et donc c'était un événement très impressionnant. Et les médias, ils aiment ce qui est visuel. Et donc il y a eu beaucoup de relais en France et même dans le monde de cette action contre la GPA. Niin, me järjestimme naistenpäivänä 2022 eli maaliskuussa Pariisissa Eiffeltornin edessä, niin kuin näette, valtava tämmöinen hyvin visuaalinen tapahtuma tätä sijaissynnytysriistoa vastaan, ja se sai myöskin median huomion. Et puis vous voyez aussi Kelly, la jeune femme qui est sur l'écran, Kelly qui est une mère porteuse américaine que nous avons invitée à venir en France. Et elle a rencontré beaucoup de journalistes et elle a raconté son histoire. Elle a fait 4 GPA et à chaque fois ça a été atroce. Elle a failli mourir. Et donc aujourd'hui, elle nous aide pour nous battre contre la GPA. Ja sitten meillä oli myöskin arvovieraana Yhdysvalloista Ranskassa vieraileva äiti, joka itse oli toiminut siis sijaissynnyttäjänä, ja me saimme siihenkin myöskin runsaasti julkista huomiota, kun hän antoi henkilökohtaisen todistuksensa omasta henkilökohtaisesta elämästään käsin. Alors une dernière slide. Bien sûr, le contexte est
très difficile en France, en Finlande, aux États-Unis, au Canada. Le combat est très difficile. Rakkaat, tämä taistelu on erittäin vaativa ja hankala, ei ainoastaan Ranskassa, mutta varmaan myöskin teillä Suomessa, ja siksi käsittelen asioita, mitä olemme pystyneet estämään. Mais en France, nous avons quand même obtenu des victoires. Olemme siis Ranskassa saaneet merkittäviä voittoja aktiivisuuden kautta. Nous avons empêché la légalisation de la PMA pour les personnes trans. Je vais expliquer. Niin, olemme pystyneet estämään tämän lääketieteellisesti avustetun lisääntymisen transhenkilöille. Alors la PMA pour les personnes trans, c'est quand vous avez deux femmes qui ont été déclarées hommes à l'état civil. Elles n'ont pas droit à la PMA pour les couples de femmes, puisqu'elles sont couples d'hommes, soi-disant. Et donc elles veulent obtenir la PMA quand même, c'est-à-dire la PMA pour les personnes trans. Eli tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että olisi vaikka naispari, jotka ovat siis transsukupuolisia, haluavat olla miehiä, ja he sitten ovat rekisteröineet sen, ja sitten haluavat laillistaa myöskin sen, että he saavat sijaissynnytyssopimuksen kautta lapsen, tai lääketieteellisen avustuksen kautta, ja sen laillistamisen olemme pystyneet ehkäisemään. Nous avons empêché aussi, mais je ne vais pas tout détailler, nous avons empêché aussi la PMA post-mortem. La ROPA, c'est une forme de GPA pour les couples de femmes. Nous avons empêché la pluriparentalité et l'ajout du sexe neutre à l'état civil. Ja olemme pystyneet estämään myöskin, että lääketieteellistä avustettua lisääntymistä ei voida suorittaa enää tämän luovuttajan, joka luovuttaa vaikka siittiöt tai munasolu, niin kuoleman jälkeen. Sen me olemme pystyneet estämään, ja myöskin olemme pystyneet estämään, ettei ole monivanhemmuus, että on hirveän monta vanhempaa, vaan sen laillistamisen olemme pystyneet estämään. Mais surtout en France, il n'y a plus de projet de loi depuis 10 ans. Il n'y a plus aucun projet de loi pour légaliser la GPA. Aujourd'hui, le gouvernement n'ose plus parler de légaliser la GPA. Ja tällä hetkellä meidän hallituksemme ei enää pysty edistämään tätä sijaissynnytysasiaa lain keinoin, koska olemme olleet niin aktiivisia. Et nous avons pu empêcher aussi la transcription automatique des actes de naissance des enfants nés de GPA à l'état civil français. Ja olemme myöskin pystyneet estämään näiden syntymäsopimusten laillistamisen, että ne uudelleen transkriptioidaan Ranskassa, joka auttaa näitä ihmiskauppioita, niin me olemme pystyneet estämään sen lakiprosessin. Il y a aussi de plus en plus de personnes, de philosophes, de juristes, de scientifiques, de médecins qui dénoncent les transitions de sexe. Ja meillähän on paljon Ranskassa filosofeja ja sellaisia niin kuin ihmisoikeusajattelijoita, eettisesti ajattelevia ihmisiä, jotka vastustavat tätä sijaissynnytyssopimusta ja myöskin sukupuolen vaihtoa. Et nous avons proposé aussi à des parlementaires une proposition de loi pour interdire aux mineurs les transitions, les bloqueurs de puberté, les hormones de transition et bien sûr la chirurgie de transition sexuelle. Niin, me olemme nyt laatimassa tällaista lakiehdotusta ja se jätetään pian käsiteltäväksi, jossa pyritään estämään alaikäisten sukupuolen vaihtoleikkaukset. Je vous dis tout cela pour vous encourager. C'est difficile, mais on peut obtenir des victoires, on peut empêcher certaines choses, et donc vraiment, il faut lutter et il faut persévérer. Meidän tulee olla erittäin voimakkaita, rohkeita, kestäviä, lujia ja puhua julkisesti, ja näin olemme saaneet suuria muutoksia Ranskassa. Ce que nous défendons est magnifique, la différence entre l'homme et la femme qui est une grande richesse, le père et la mère, la maternité et la paternité, la famille, ce que nous défendons est magnifique, et donc il ne faut rien lâcher. Ja se, että on isä ja äiti ja lapsella on isä ja äiti ja tämä perheyhteys, me kaikki tarvitsemme perhettä ja me taistelemme Ranskassa ja ranskalaiset ovat myös perhekeskeisiä, olemme saaneet suurta suosiota. Je vous remercie de votre écoute. Haluan kiittää teitä. Mä ajattelin, että sulla oli ihan turhaa tuo mikrofoni.
Mutta tulkkaus oli eläväinen, kiitos siitä. Hyvät ystävät, dear friends, I think we need some coffee right now. Eli nyt on varmasti aika saada kahvia vähän tähän aika